2 päivää lähtöä, 70 päivää, 1500 kilsaa Kauniissa, Suomen Lapissa ja pistetään skapa pystyyn. Koko reissu kestävä skapa, 70 palkintoa. Mä jään joka päivä yhden palkinnon. Jos sä pongaat mut reitin varrella tuon nykäiseen hihasta ja sä voitat palkinnon, jos sä oot päivä ensimmäinen. Siellä on hyviä palkintoja, 300€ lahjakorttia, 250€ lahjakorttia, erilaisia alennusprosentteja, vaeltajankauppa.fi, verkkokauppaa, joten kannattaa tulla nykäiseen hiasta, jos mut pongaa sieltä. Mun reissuun pääsee seuraamaan polualku.fi-sivulla. Siellä on reaalikartta, missä mä liikun. Ja samoin vaeltajankauppa.fi Facebookissa seurataan hyvin tarkasti mun reissuun. Joten jos sä liikut samoilla alueilla, niin kannattaa tulla nykiin hihasta ja nähdään me poluilla sitten.